Markus tässä taas morjessa ja taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Ja nyt en ole yksin, nyt on matkassa Jari. Ja Jari on tämä Äkäslompolo Sportshopin omistaja. Ja lähdetään kokeilemaan tämmöisiä, tai Jari ei kokeile, minä kokeilen gravel-pyörää, että minkälainen meino on. No niin. Elikkä mullekinhan tää on semmonen, viime kesänä otin tää haltuun ja ihastuin ja tykästyin kovasti. Joo. Ja yrittänyt tätä ilosanomaa tuoda muillekin, että kannattaa kokeilla. Tää on. Sitten on 10-15 vuotta aikaa, kun tuli ajettua maantiepyöräilyä niin jonkun verran. Mutta sitten kun huomasin, että nämä asfaltit ja muut on aika huonoja ja muuta, niin tää antaa sitten niin paljon lisää mukavuutta. Ja lähdetään katsomaan, mennään pikkasen. Lähdetään kokeilemaan. Niin. Me saadaankin ihan hyvä otanta niin siis, maastosta. Eli mennään nyt Joo, katsotaan nyt mihinkä saakka päästä. Niin tietenkin edellyttää, että kaikki menee niin kuin on suunniteltu. Joo. Me käytämme maantietä kyllä nyt sitten. No mennään. Nyt lähdetään vetämään niin sanottu Tiurajärven lenkki, eli lähdetään tuosta melkein Tiurajärveen ja sitten tullaan maastoa pitkin takaisin. Tai soraa teitä ja on siellä pikkasen polkuakin, että mennään kokeilemaan miltä se tämmönen gravel-pyörä tuntuu, kun kovasti ovat kehuneet kaikki, että kiva laite olisi. Aika paljon kevyemmin tämä liikkuu kuin mitä liikkuu tuo läskipyörä. Totta kai. Vierintävastus on aika olematon ja onko vauhti tälleen sopiva? Joo, aivan hyvä. Joo. Tää sanoo aina, se on niin hankala, kun on tottunut ajaa silleen sitä omaa. Niin. Me mennäänkin aikamoista myötätulta tää ensimmäinen osuus. Että... Joo, se ei haittaa yhtään. Hei. Kun ympyrä tehdään, niin kyllä siinä nyt saattaa pikkusen olla sitä vastatultakin. Kyllä se aina vähän osuu, että se eletään toivossa, että se muuttaa suuntaa. No tutka huutaa mulla tossa sitten, kun... Ai niin, jos tulee autoja perässä. Joo. Eli tavallaan on kiva, kun ollaan tämmöisellä hiljaisemmilla tieosuuksilla, niin ajaa ihan rinta rinnan ja sitten kun tutka huutaa, niin... Joo. Joo, tosta kun vähän rauhoittuu tuo. Mutta on siinä myöskin se etu siinä tutkassa, vaikka ajelee yksinkin, kun pientaret on pieniä ja muuta. Joo. Niin sitten se osaat niin vähän varautua siihen, että monesti sä ajat vähän tässä näin leveämmin, mutta kun auto tulee, niin sitten... Joo. Ja se ei tuolla murreiteillä ihan kauheasti ole ollut tarvetta, kun aika vähän on ollut maantiellä. Joo. Ja kyllä se tässä gravelissa on niin hyvä, kun tässähän nyt sotketaan sitten, että välillä mennään maantietä ja välillä mennään polkuja. Ja... Että on tosi monipuolinen. Että... Joo. Että tosiaan aikanaan, kun sitä maantiepyöräillä tuli, niin nämä on aika hätäiseen täälläkin katsottu nämä reitit. Niin sä saat pikkusen väärän kuvan tästä nyt ensimmäisestä vaiheesta, kun tää myötätuuli auttaa meitä niin hemmetisti. Joo, ja sitten kun mä oon vielä sun perässä, niin mä saan tuuleen ja peesin, niin ei tää tarvitse polkea ollenkaan. Mut sekin pitäisi tuo peesi, niin se oikeesti se pitää olla tosi imussa, että sitä oikeasti saa. Joo. Et se on sillä lailla, että rengas on aika lähellä toista. Mä sanon, että se on 20% on se peesin vaikutus. Sehän on vähän kun sähköavusteisella ajaa, niin sehän on aina myötätuuli. Niin se vähän on, sit kun tuulee kunnolla, niin sitten se ei ole. Mutta aina on tasainen tai alamäki. Kyllä. Säkin oot sitä nyt aika paljon tehnyt ja muuta, kun aina välillä törmää ihmisiä ennakkoluuloa, että ei se ole oikeeta urheilua tai kuntoilua. Niin. Joo, ei kyllä se tossa nyt kun käytiin juhannuksena siellä Pahakurulenkiksi, se nousee sinne Tunturiylängölle, niin se on kyllä semmonen mäki, että ihan se on niinku urheilua sähköpyörälläkin. Kyllä. Ja sitten sehän on ihan makea, se on vähän niinku golfissa tasoitus, että jos lähtee eri tasoiset ihmiset, niin joo, kyllä. Voi lähteä huoletta ja se, joka haluaa sitten tehdä enemmän urheilua, niin avustuksenhan saa myöskin pois päät.
Siellä sattuu 4 ruuhka tähän. Joo, niin tuntuu. Meinaa jännittää hartioita. Niitä jännittää. Joo. Joo, onhan se tietenkin ihan täysin erilainen ajoasento, mihin Joo, on tämä ei tottunut. ole... Tämä on niinku uutta, mitä yrittää löytää, että miten sitä on rentona. Väkisin mennään vaihtaa koko ajan väärää suuntaa. Joo, no niin se on. Mäkin jos kysytään, että kummasta se menee isommalle ja pienemmälle, niin pitää oikein miettiä, kun se on niin automaatio, mitä tekee. Joo. Mutta ootko tommosella pyörällä ajanut, missä on vaihteet tossa? En oo siis ajanut, mä oon siis ajanut vaan suoratankosilla Niin just, joo. siitä saakka kun lukion lopetin. Okei. Mutta onko sulla pyöräily ollut, että pyöräilikö sä nuorempana? No siis silleen, että sanotaan, että en niin kuin harrastanut pyöräilyä, mutta mennyt kaikki matkat pyörällä. Niin just, joo. Itse asiassa joo. Mullahan oli ihan sama silloin kanssa nuorempana. Joo, että hyötypyöräilyä ja sitä tuli tehtyä paljon. joo, kyllä mulla tuli silleen niinku... En tiedä paljonko tuli vuodessa kilometrejä, mutta paljon. Joo. Ja sitten kun kavereilla oli mopot ja mulla oli fillarit, niin piti ajaa kovaa. Aivan. No pikkunen kinkama olisi tässä nyt sitten. Meillä on heti alakuun tää isoin mäki, mikä tällä reitillä Joo. on. Nyt tuntuu mutta aika lämpimältä, Joo. kun ei enää ilmavirta tunnu. Joo, ei tässä... Ei tarvi lähteä ruudokselle eikä paljon. Joo, mitä täällä on 25? Mutta mun mielestä Aina. on enemmän. Me kävin 2 aikaan tuolla autolla tuolla Tiurajärvessä ja Joo. 26-7. Kaltevuus on 9%. Tosiaan. Mä luulen, että nyt on vielä lämpimämpi. Ja aika kuumi hetki alkaa. Tämä kun jaksaa, niin meillähän on jo sitten haasteet selätä. Joo. On tää vaan kovempaa kuin sähköllä. Joo. Sitten ei vastaa tuo myötätuulikauto. Seisahti. Otetaan stoppi, kun juomaletkusta ei jostain syystä tule. Joo. Vähän näin. Oli varmaan jostain sopivasti mutkalla. Joo. Niin se on tossa, kun pääsääntöisesti ajelee tuolla pätillä ja tuolla, niin lätti on ihan hyvä, mutta sitten jos täällä niin alkaa gravelia enemmän tekee, niin nää on... Joo. Sitten lukkopolkimet on kyllä, mä sanon, että saa niin paljon. Joo, kyllä kun siinä saa sitten molempiin suuntiin, kyllä. niin on se... Joo, ja toi on semmonen homma, että se pitää treenata ensin, että se toimii. Että osaa irrottaa jalat. En tunne ketään, joka ei olisi jossain vaiheessa kuitenkin kaatunut. No viime kesänä tuli aika hyvinkin ajeltua tälle ja Joo. siis sekä täällä että Savossa ja sitten ensimmäinen kerta kun meni maisematien ylös ja alas tuntui, että elekkari. Kyllä se sitten loppukesästä niin no ei se voi sanoa, että se missään tuntunut, mutta se ihan makea. Joo. Että se ei ollut semmonen... Jossahan on vielä se... Niin tää pyöräily niin tietokone. Tossa niin haetaan ne kampikierrokset ja vatit ja muuta. Joo, sitä mä tässä huomasin, Ja. että kun tossahan on kanssa tuossa tunturissa Joo. niinku vakiona ne, Joo. niin niitä tulee käytettyä koko aika. Joo. Nyt kun tällä lähtiin, että hetkinen, tästähän uupuu jotain. Kyllä, Että... ne pitää vaan niinku varustaa pyörä Joo. oman mieluisekseen. Nämä pyöräilijäthän ajaa, jotka reenaa, Joo, niin vatteja eikä sykettä. niin aivan. Niin olipa hankala, kun itse ei ole siihen tottunut, niin tuohon vattelta. Ihan, että halusin vaan perehtyä, että miltä se Joo. tuntuu. Äkkiä siihen tottua. Ja sitten samahan toi kampikierros, että semmonen harrastelija pyöräilijä, niin kun ne vetää niin aina isoin vauhe ja harvakseltaan
Eli sä oot semmonen lähempänä 90 asti. Joo. Pitäisi olla se keskiarvo. Siis, mä nyt oikein usko, että sitä ei voi viedä tonne jonnekin maastoon, kun lähdetään, niin se ei siinä toimi. Mutta niin kuin tämmöisessä maantieotossa. No kyllä se suurin piirtein siellä pysyy Niin. maastossakin. Niin, että se on Sitten vaan pienempää pesää. juuri. Se on niinku vähiten, se vie voimaa se, että sä vispaat silleen riittävästi. Joo. Kyllä mä vähän ylämäissä tykkään enempi tosta sähköpyörästä. Ei ole häppäinen kunto. Nyt kun miettii, niin oikein hyvä, että otettiin sähköpyörät siellä Portugalissa. Olisi ollut pahoja ne 2 viimeistä päivää. Niin onko sä ajanut tätä reittiä niinku tätä? Mitä me Ollut ollaan toiseen nyt... suuntaan. Häh? Toiseen suuntaan Niin, olen. joo. Kerran on tainnut mennä. Sitten on mennyt tuolta Pakasaivon kautta. Niin, just, joo. Niin kai me siis ollaan sitä lentokentän kautta tuossa takaisin. Joo. Joo. Eikö se on niinku lyhyin reitti tässä? Joo, ja- minunkin ja mielestä. se on... Muistanko mä oikein? Viime kesänä mä ajoin sen moneen kertaan, mutta olisiko se 40? Oikeastaan mehän valittiin tosi hyvin tää reitti silleen, että... Mä ajattelin, että kun oli aikamoinenkin oli ainakin äsken tuo myötätuuli. Joo. Ja sitten jos tän pusket sitten vastatuuleen tämänkin sitten takaisin tullessa, niin se tuntuu. Kyllä. Ja nyt me päästään jonkun verran metsäsuojaan tuolla. Kyllä. Ja sitten loppupätkähän me tullaan tää tuolta. Aivan. Niin. Kyllä tuo ylämäkien nouseminen tällä pelillä niin on ihan urheilua verrattuna sähköpyörään. Tällä tasaisella menee ihan jees. Mulla on vähän ongelmana, että mä en meinaa saada kunnollista ajoasentoa tässä. Enää noita jännitän kauheasti hartioita, pitäisi varmaan vatsalihaksia vähän vähemmän jännittää. Mutta mulla on ihan inasen korkealla toi satula. Käänsikö se tää tuule oikeesti vai kääntyykö tää? Kääntyi se tuuli. Ah, Taas pieni breikki. joo vai. Käy. Mulla on ihan inasen korkealla penkki, musta tuntuu, että menee jalka vähän liian suoraksi, niin ei saa sitten missään välissä niin kuin lepuutettua sitä. Tästä me varmaan selvitään ilman näitä ammattilaisia. Nyt sitten vähän sitä vaijerista, mikä menee sinne vivulle. Se on varmaan tää. Joo, niin sitten vedät sitä. Joo. Joo. Ei se nyt kyllä tule täältä, mutta No, mutta lähinnä vaan siinä on Joo. semmoinen, joo, luuletko tosu? joo, saahan sitä ylöspäin Saa. sitten. Siinä on joskus, varsinkin nyt sähköpyörien kanssa, kun se vaijeri, kun jää tuolla linkkuun tuolla sisään. Joo, Arvapa, sehän heittää sitten kyllä. toimimasta. Se on kaikista alinasento. Joo, Ja sitten hirviä työ, kun se pitää purkaa sitä. No, Kyllä. en sano puolta pyörää, mutta ihan oikeasti. no kyllä se kun moottori Niin, pitää niin, irrottaa, niin. niin on se aika iso homma. Oh. Niin, pitää. Katsotaan mitä se nyt sanoo. No, se on nyt ainakin. Näyttää se toimiva. Joo, kohta olisi sitten hiekkatietä. Sitten olisi kivaa. Polkua Polkua. pikkasen, yksi joen ylitys. Ja joen ylitys ja sittenhän se onkin aikamoista. Joo, siinä on sitten polkua ylämäkeä. Ja sitten se on aika pitkälti alamäkeä, Niinhän se on. Joo. loivaa sitten, Joo. se soratie. Joo. Ihan kiva, tää on tosi kiva reitti. Joo. Tässä on parma. Tässä näyttää olevan. Lähdetäänkö? Lähdetään liikkeelle, niin ei pysy Parmat matkassa. on kyllä ne pysyy mukaan. Ai ne on liian hyviä. On se. Meillä ei riitä vauhti kyllä tiputtaa. Joo. Tasaisella tämä on paljon mukavampi laite kuin noista ylämäissä. Edelleen olen sitä mieltä, että tämmönenkin olisi parempi sähköisen. Näitä saa. Saa. Joo. Tästä kun sais 30 kiloa vähemmän massaa, niin tähän olisi kevyttä hommaa. Niin, kyllä. Sillä on vähän... Kaikki on kuljetettava. Niin on. Mutta tämä pyöräily on kuitenkin siitä kiitollinen laji, että tässä pystyy niinku... Että lähdetäänpä, jos on vähän ylipainoa juoksemaan, ei tule mitään. Ei, kyllä, se on ihan totta. Niin tätä nyt kuitenkin voi tehdä. Ja sitten vasemmalle tästä lähdetään Lahdenperään ja Joo. Lahdenperään yli. Ja... Mitenkäs saisi semmoista asentoa, että saisi hartiat rennokset?
Se ei pitäisi sulle olla kuitenkaan nyt pitkä se pyörättä, kun sille otettiin se 5.4, että se on kyllä se on uusi laji, niin sitä jännittää ja, Joo, ja silleen, niin se varmasti on. Enää mulla otetaan taas stoppi. Mulla vetää noin hartiat niin jumiin, että joo. se alkaa tuntua tuolla päässä. Mähän pääsin kerran tonne LKS:ään muutamaksi päiväksi, kun meni hartiat niin juntturaan. Okei. Okay. Luulivat aivoverenkierto tai tulpaksi. Tää alkaa, ai. Alkaa pyörryttämään. Saattaa olla toi juomareppukin yksi. No on pienet asiat joskus, kun se... On. Mitä me on viisain tehdä, mitä sä luulet tehdä? Sitä mä tässä pohdin, että olisiko se vain lähteä takaisin, se olisi niinku se varmin vaihtoehto. No. Koska ei. Niin joo, sitä kannata Joo, kun tää on semmonen, että sit mulla lähtee niinku pimenee. Joo. Sekin olisi, kun vain sattuisi, niin se mitään, mutta kun se lähtee niinku heitättämään. Se viisaasti käy. Lähdetään takaisin. Täytyy kokeilla toisen kerran uudestaan. Mutta kyllä, joo, ja siis kyllähän mulla siis on ollut noitten omienkin pyörien kanssa semmoista melkoista säätöä ennen kuin löytynyt se aje-asento. Ja sit kun se löytyy, niin sit se on kyllä hyvä. Joo. Se ei ole niinku mitään, mutta... Tässä on muutama kinkama nyt ja vastatuuli sitten, mutta... Joo. Eikä se äsken kääntynyt se tuuli? Mitä? Eikä se äsken kääntynyt se tuuli? Se oli, että oliks meillä vähän niinku... Kääntyykö se toi... Tie sen verran. Tie sen verran, että en me jaksa uskoa, että se on radikaalisti kyllä hei. Kokeiliko täältä hakea yhtään, vähän se venyttää sieltä, saa hartiota pyöristettyä. Tässä asennossa vaan niin minulle ottaa vähän elintaso vastaan. Okei. Mut eihän se välttämättä väärin ole, jos muuten tykästyy ja muuta, niin saahan gravelpyöriä tehtyä suoralla tangollakin. Kyllä. Ja suoran tangolla sä saat pikkusen sitä vähän niinku sitä ajoasentoa pystymäksi. Kyllä. Tähän pitää niinku tehdä omille mieltymyksille eikä silleen mikä on joku yleinen juttu. Mut saitteko yhtään tossa kiinni, ettei tää välttämättä pöljempi juttu? Joo. Jos sopivan ajoasennon löytäisin, niin varmasti kivahan tämä olisi. Mutta joo, siis sehän on ihan sama kuin kivi kengessä, jos sehän ei siitä juoksemista eikä kävelystä nauti, jos ei se löydä sitä. Kyllä se niinku pääsääntöisesti niinku mun mielestä kyllä se löytyy, kun se vaan niinku... Joo, kyllä mä uskon, että se löytyisi, kun riittävästi säätäisi. Niin. Et ihan vaan, että hyväksyisi sen, että ei oo kippuratanko, vaan on se... Joo. Esimerkiksi. Kyllä. Ja sitten taas toisaalta pakko kotetaan tehdä, jos kerta voi mennä esimerkiksi läskipyörällä tuolla maastossa. Joo, kyllä mä sen verran ajan, että nyt kun oltiin siellä Portugalissa hybridillä ajettiin samanlaisella kupeella, mikä on tuolla Johannalla, niin kyllähän se vain kivaa hommaa se maantielläkin ajaminen on. Siinä joku, siis minua viehättää vaikka. Kun sai semmoisen sopivan asennon. Joo. Siinä vikana oli vain se, että penkki oli huono, mutta se on helppo vaihtaa. Niin. Tuommoinenkin voisi ajatella, jos ihan hatkoska menee, niin vie oman penkin mukaan. Niin me seuraavalla kerralla jo tehdään. Että... Joo. Mutta moni luulee, että se kauhean leveä on sitten ja pehmeä on se hyvä. Ettei se aina joo, niin, se oli liian leveä nimenomaan niin, mulle se. Mutta joka polkaisulla osui reisi siihen. Niin... Joo, ei se... Mitäs teillä on fillaria näin niin kuin kesävuokralle? Minkälaisia? No tietenkin se, mistä tää homma niin loppujen lopuksi Isonymmin lähti, niin edelleen se sähköläski löytyy. Sitten löytyy läskipyörää ilman sähköä niin kuin luomuna. Sitten löytyy näitä kyseisiä graveleita löytyy. Sitten on
täpäriä eli täysjousto sähköpyöriä Joo, että maasto. luomuja. Joo, Et siinäpä niitä alkaa, että kyllä se niinku aika monen. Meillä oli myöskin vielä etujoustollinen ja edelleenkin varmaan jonkun verran, mutta me luovutaan niistä, että se on Joo. niinku turhaa. Aivan. Joku raja tossakin yli olla, että niin mutta aina löytyy vastaavat luomut ja sähköt, paitsi Aivan. gravelissa ei ole kun tää luomuversio. joo, Ja sitten tietenkin lapsille on omansa sähköllä ja ilma. Et silleenkö tästä Ylläksestä nyt on jonkunlainen, onko saavutettu aika hyvä asema tässä pyöräilyssä ja ihmiset tuntee ja muuta, niin ja tänne tullaan paljon omilla pyörillä ja kun täällä on tätä reitistöä, joo, niin on kiva sitten, jos et sä kaikki ei voi tulla omilla pyörillä tai muuta, niin että olisi sitten kaikille löytyisi sopivaa sille. joo, Yritetään silleen niin vähän erikoistua. Ja sitten rehellisiä alamäkipyöriä ei tietenkään kerta, se on järkevintä joka vuokra. Tai niin ne kannattaa vuokrata sitten niin, siellä Niin, mäen alla. kyllä. Se on huikea muutos, kun katselin vanhoja valokuvia, että missä ajassa tästä pyöräilystä nousi niin tämmönen juttu. Ja koronahan meitä kyllä auttoi siinä sitten aika paljon. Joo, Mutta onneksi se oli jo lähtenyt, että me oltiin jo silloin niinku, siellä oli tehty jo siellä oli jotain. jo tehty paljon, Niin. mutta sitten me saatiin siihen sitä boostia lisää ja Joo, pikku kinkamaksi, sitä sanoo, ainakin Lapissa. Miten siellä Espoossa? se on ylämäki. Se on yleensä. Tällainen vähän kinkamalla vähän semmoista, että vähätellään vähän. Joo, niinhän täällä vähätellään kaikki. Paitsi kalojen koko. Ai niin, se on suuri. Alkaa taas huipattaa. Ai ai. Oh. Niin se on ihan puhtaasti se. Ei ole mitään En mä usko, että se nestehukkaa on. Olen juonut lähtiessä ja koko matka. Verkkaisestihan ne kuitenkin On. ettei tässä mitään revittelyä ole. Joo, ei se se on selkeästikin tuntuu, että aivoihin ei happi kulje. Ja meillä nyt topperit tästä, kun me selvitään tästä yhdestä mäestä. Niin, kyllä. Niin, tai se on siinä se viimeinen mäki. Ei, on tässä vielä 2. Oliko 20? On se mikä se nyt on se suora siinä? Niin, se on mäkin aina, se on toi Kukaslompolon suora. Joo. Mut sehän se on 2 kilometriä pitkä suora ja sehän viettää, no siinähän pikku nousu tulee kyllä. On siinä lopussa nousu. Kyllä minä muistan silloin, kun multa oli se Jaa. akku loppu, niin kyllä se tuntui nousulta. Joo. Kyllä se tässä taitaa kun nestehukkakin olla. Häh? Taitaa kun nestehukkakin olla, kun kylmä tulee. Joo. Ai. Kyllä nyt niin. Yhtään ei ole normiolo. Mitä? Ei että. Joo. Ei ole näin huono olo ollut kuin silloin edellisellä kerralla. Mä en muista mitä tällä tuli se maisematiellä, mutta oikein vähän niinku pelotti, että Joo. sen tulee. No se tunturin läski, niin se on yllättävän vakaa. No se. Mutta ei, mitä oot mieltä, niin kai siinä joku ero Helkamalla ja Tunturilla. On siinä. Helkaman tangon yli on vaikeampi lentää. Niin. Mutta tunturi on kyllä näppärämpi ja sinne saa paremman niin aja-asennot pidemmälle matkalle. Niin.
Ja aika iso ero on siinä, siis järkyttävä ero maalipinnan laadussa. Joo. Sieltä tunturi saa kolhia vaikka miten ja mitään ei näy. Ja miten pitkään olla teidän fillareilla ajetaan ennen kuin te laitatte ne vaihtoon? Vaihtelevahan se on, mutta tietenkin on mitä eniten käytetään ja kierretään esimerkiksi sähköläski, joka sehän käytetään kesätalvea. Joo. Niin alta vuoden ikäisinä ne tahtoo lähteä. Niin just. Mitä siinä on sitten kilometriä siinä vaiheessa? Otahan nyt. No se vaihtelee vähän, me sitten tietenkin hinnoitellaankin pikkusen sen mukaan, että mutta 3,5. Joo. Varmaan aika lailla semmonen keskiarvo. Joo. Joskus on yli 4, joskus on 2600, että vähän riippuu, joo. Et sittenhän taas, elikkä se on oikeastaan mikä liikkuu kaikista niin silleen, siinä on tosi hyvä kierto. Ja sitten kyllä se Reili-sarjan se täysjousto sähköpyörä, niin, mutta sitähän ei voi käyttää sulamaan aikana, ei sitä talvireiteille suositella. Niin, joo. Mutta kylläkin pyritään silleen niin, että kyllä ne vuoden jälkeen aina joo. Siinä voittaa kaikki. Me voitetaan, ei ole isoja remontteja. Aivan. Ja asiakas saa huokeammin hemmetin hyvän pyörän. Ja joo. Viimeinen kinkama niin tälle reissulle. Ai. Onko sä muuten ottanut tämmöisiä terveysjuttuja, verikokeita ja kaikkia tämmöisiä? Että on niitä silloin jossakin välissä otettu ja silloin kun kävin sen keikan, niin silloin otettiin kaikki mahdollinen. Et kyllä mä mä käyn verikokeissa kerran vuodessa. Joo. Et tulee tulee katsottua ne tärkeimmät. Ja kyllä. Se on vähän semmonen, että sitä tulee itse suositeltua potilaisille, että niitä pitäisi käydä, mutta vähän huonosti tulee itse käytyä. Jaa. Kyllähän me kaikki tiedetään, ei siihen tarvitse edes lääkäri olla. Ei. Mutta se on niin eri asia sitten toteuttaa näitä asioita, siis kaikkia syömisiä ja joo, juomisia. sitä herkästi unohtuu. Joo. Lämmin tuuli, Hatanen. On kyllä niinku. Ei ollut edes siellä Portugalissa näin lämmintä viimeisinä päivinä. Joo. Ensimmäinen päivä oli, mutta liian kuuma minulle. Se tässä on kyllä mukavaa, että tällä kyllä saa niinku tässä tasaisellakin aika hyvin vauhtia otettua. Että se on semmonen, pääsee, tietenkin ainahan se riippuu maastosta ja tosiaan tämmöistä tuulista ja muuta. joo. Mutta tuollakin niin käytiin viimeksi Jaken kanssa. Mitäs mä ajattelin? Me tuli tasan 50 kilsaa, niin me oli keskinopeus 25. Joo. Niin se on kuitenkin ihan, mutta se on silti semmonen, siinä niinku matka taittuu. Joo. No voihan perhana. Tämä on mennyt jossakin vaiheessa pois päältä. No niin, tultiin takaisin ja täytyy ottaa uudestaan paremmalla kelillä tai siis kylmemmällä säällä. Mulla joko on paska kunto tai sitten joku tauti tulossa, mutta jos ne kuumeinen olo, niin käännyn mä takaisin. Mutta kiitoksia fillarilainasta. Juu, on vähän erilainen tämä oma fillari. Nyt vähän tuntuu tämmöiseltä kankealta, voisiko sanoa, että on aika melkoinen traktori, kun vertaa tuohon gravel-pyörään. Nyt tosissaan täytyy lähteä kattoo, jos mittaamaan lämpöä ja pötköttelemään. Tuli kyllä semmoinen olo, että 31 lämmintä, niin mulla kylmää ja heikottaa, niin saattaa olla nyt joko lämpöhalvausta pukkaa tai sitten on vaan kuumetta. Ei se nyt sitten ollutkaan ihan vaan pelkkää huonoa kuntoa, niin kuumetta nousi, että joko tuli lämpöhalvaus tai sitten on joku tauti. Ja tänään on ollut kauhean väsynyt olo, niin saattaa olla joku tauti. Et annamme gravel-pyöräilylle vielä uuden mahdollisuuden. Se ei ole tänään se mahdollisuus.
eikä ole ennen kuin kelit vähän tästä viilenee, mutta kokeilen vielä kertaalleen, että josko siitä jotakin syntyisi. Mutta näihin tunnelmiin ja minä lähden pötköttelemään sänkyyn, niin joskohan olo paranisi. Morjesta. Tykätkää ja seuratkaa ja kaikkea. Nyt täällä on niitä ötökkiäkin. Miten täällä voi tämmöisellä tuulilla olla öttiäisiä? Kyllä ne vain löytää, kun minä olen tämmönen lämmin nyt. Noniin, moro.